mahtais katsoa. Tää asumiservis, tänään ollaan Mars-suklaajoulukalenterin 5. luukun avausvideon parissa. Klikaa se deski sitten, koska... videota, koska... sieltä löytyy mun somejen linkit. Ja Discord-servu, sinne teidän kannattaa joinata. Mä oon mainos. Jokin ton... screenshotin siitä sitten yhdessä siinä loppupuolella tätä videota. Screenshotit siis. Sieltä 5. luukku aukes, sitten sieltä tuli oma poro, jossa, jonka vieressä on A-kirja ja lumipallokas. Sitten suklaa on tänään tän näköinen. Joku, mikä? Lahjapaketti. Tällainen. No niin, nyt se tärkein sijas. Semmoinen. Tää on siis Mars. Maitosuklaa tää. Suklaa, minkä on syönyt. 5/5. Ei voi muuta sanoa. Mutta eiköhän tää video olisi tässä ollut muskoja kaikki herri Joonas, menet sinne Discord-servuun, laitan tähän screenshotille, ja sieltä löytyy videoilmoitukset, testikanava ja videoehdotuksia, peliseuraa, chat, level, helppi ja kaikkienlaisia näitä puhekanavia ja semmonen. Sitten tässä on mun YouTube-kanava. Tässä sieltä löytyy ties mistä aiheesta videoita. Löytyy Rollinskaista ja Clash Royalesta ja Clash of Clansista ja Brawl Starista ja Tuberonista ja en muista alkaa FreeCon vielä, mutta kuitenkin kaikenlaista unboxosta ja kaikkea. Siellä on nyt 427 tilaajaa. Ja pistäkää tykkäystä sieltä videolle, käykää kommentoissa alas kommenttiboksiin, jos tulee jotain kysyttävää tähän videoon liittyen. Ja räjäyttäkää se mun tilausnappula. Tilatkaa se mun kanava, koska mulla menee vieläkin 73 tilaajaa, että mä saan sen 500 täyttää ja pääsen tekemään seuraavan tilaajamääräksi pessuun. Tilatkaa se mun kanava oikeasti. Joonatkaa sinne Discord-servulle, koska siellä on vähän epäaktiivista porukkaa siellä Discordissa. Eiköhän tää video olisi tässä.